Tosiaan mun nimi on Tuija Ostit ja toimin nyt vielä vajaan 2 kuukautta niin projektipäällikkönä Lapen muutosohjelmassa ja nimenomaan Päijät-Hämeessä. Ja mä oon saanut tähän keskustelukumppaneiksi tähän teemaan liittyen niin 2 tosi huipputyyppiä, eli Petrin ja Annen. Ja ennen kuin me mennään tähän dialogiin, niin mä ehkä toivoisin, että Petri ja Anne vähän esittelee, mistä he tulee ja mikä on tämä näkökulma tähän asiaan. Hei kaikille, mä oon Anne Lindholm, toimin Lahdessa Kanervikon koulun rehtorina. Ja Kanervikon koulu on sairaalakoulu. En tiedä, kuinka moni teistä on ollut joskus tekemisissä sairaalakoulun kanssa? No niin, että kuitenkin tiedätte hieman, mistä maailmasta on kyse. Eli meidän koulu on lasten ja nuorisopsykiatriaa, tuotetaan heille koulupalvelut ja sitten hyvin vähän somaattista opetusta myös meillä annetaan. Mä oon itse reilu 20 vuotta ollut siellä ja toiminut suurimman osan itse siinä lastenpsykiatrian kanssa ja nähnyt sen muutoksen, mitä tämä nykyinen psykiatrian muutos, miten se vaikuttaa myös koulujen elämään. Ja sitten sairaalaopetuksessahan meillä on ollut aina tapana tehdä hyvin laajaa yhteistyötä eri toimijoiden kanssa. Tietysti kun se hoito on siinä meillä läsnä tunneittain ja jatkuvasti, niin se on ollut sitten sellainen ajatus, mitä mä oon halunnut viedä niin kuin myös meidän omasta yksiköstä ulospäin. Mutta puhutaan siitä myöhemmin. Joo, ja mun nimi on Petri Reinikka ja tuun Mäntsälästä, eli toimin siellä Mäntsälän perusturvassa perheterapeuttina. Nyt on 2 vuotta ollut ja työura on 25 vuoden mittainen tältä alueelta. Ja just kattelin tätä salia, niin itse olen tämmöinen niin kuin moniammatillinen tiimi tai monitoimijainen tiimi itsessäni, eli mulla on muusikon tausta ja mä oon tässä salissa soittanut 30 vuotta sitten kuukauden pätkän. Joo, ja tosiaan siellä hyvinvointineuvolassa ja nuorten tukipisteessä on ne mun vakanssit, mutta sitten toimin niin kuin joustavasti, kun se on pieni kunta, niin siellä sitten aina missä tarvitaan perheterapeuttia tai semmoista ajattelua, niin haluavat työpariksi tai konsultoida. Sitten myöskin Mäntsälän lastensuojelutyöntekijät, jotka on siinä Häknin mallissa, se on varmaan monelle tuttu tämmöinen italontoolainen systeeminen ja suhdeperustainen tapa työskennellä, niin he halusivat, että ryhdyn pitämään tämmöistä opintopiiriä, ja se on pyörinyt nyt 1,5 vuotta kerran kuukaudessa, että siinä on aina tunti teoriaa, mistä he haluaa puhua. Seuraava aihe on työuupumus, ehkä vaikeat asiakkaat, ja sitten toinen tunti on vähän tämmöistä työnohjauksellista. Opiskelen myös työnohjaajaksi nyt tällä hetkellä. Joo, kiitos. Kuten kuulitte, niin tässä on paljon aiheeseen liittyvää asiantuntemusta nyt läsnä. Ja aloitetaan nyt ihan siitä, että niin kuin tämä otsikko tässä nyt meille sanoi, niin miten niin kuin LAPE-ohjelmassa monitoimijuutta on edistetty, niin mikä teidän kokemus on? Me ollaan erityisesti, Anne kun on Lahdesta, niin ollaan nyt tämän tiimoilta tehty yhteistyötä Petrin kanssa aikaisemmin, mutta et mitä sanoisitte, että miten niin kuin tämä monitoimijuus ja LAPE-ohjelma, niin miten sitä on, teidän näkökulmasta, niin miten se edistyminen on, miten sitä on tehty? No itse silloin, kun aloitin tässä LAPE-jutuissa mukana, niin tavallaan siellä oli ne ihan sellaiset keskeiset teemat, minkä kanssa itse olen kuitenkin niin kauan tehnyt niin kuin töitä. Ja musta oli hyvä, että siellä oli nyt kasattu verkostoa ihmisiä, jotka työskentelee ihan samojen ongelmien äärellä, niin yhdessä miettimään ja verkostoitumaan, että missä tässä on, niin kuin, mistä on kyse. Eli kyllähän sieltä esimerkiksi meillä nousi niin kuin vahvasti koulupoissaoloihin puuttumisen malli. Että se, että on selkeä yhdenmukainen malli tai koulunkäyntikyky, mikä on tällä hetkellä niin kuin sellainen iso kysymys, mikä vaatii mun mielestä vahvaa niin kuin selvittelyä.
Niin tota, nämä oli sellaiset, ja sitten kun ne eri toimijat koottiin yhdessä keskustelemaan ryhmätöiden kanssa, niin lähti, nyt mun mielestä on saatu hyviä mallinnuksia niihin, mitä nyt on siellä Päijät-Hämeessä ollut. Et yhteiset, paitsi Lahdella, mutta kaikilla myös ympäristökunnilla, että olisi samanlaiset toimintamallit. Ja se edesauttaa sitä yhteistyötä, etenkin kun mä katson taas pelkästään, jos mä katson oman yksikköni kannalta, koska sairaalaopetustahan meidän koulu tuottaa koko kaikille Päijät-Hämeen kunnille, niin toivottavasti tämä olisi meidän talollekin helpompi, kun kunnilla olisi jotain yhdenmukaisia käytänteitä. No Mäntsälässä mut nimitettiin suht kohta pikaisesti semmoiseen LAPE-hankkeen EVA-työryhmään, joka lähti pohtimaan jotain erityisen vaikeasti tavoitettavien tai hoidettavien perheiden juttu, ja siinä päädyttiin sitten tämmöiseen niin kuin terapeuttiseen eroauttamiseen, että jos on kovin voimakas toi huoltajuuskiista, niin sitä pystyisi mahdollisesti toisesta näkökulmasta lähestyyn perheterapeuttisesti, eli perheterapeutti työpari työskentelee kummankin vanhemman kanssa, ja ne lapset on aina, milloin ovat siellä kummassakin kodissa. Että tästä oli tällainen pilottihanke siellä keskisellä Uudellamaalla. Ja Mäntsälä hän siirtyy nyt sitten vuodenvaihteen jälkeen tähän kuntayhtymään, johon kuuluu sitten 6 kuntaa kaiken kaikkiaan. Hyvinkään, Järvenpää, Mäntsälä, Pornainen, Nurmijärvi ja Tuusula. Ja se on sitten, että mitä käytänteitä lähdetään jatkamaan. Sitten toinen, mitä mä oon mielelläni tehnyt, ja on, kun olin siellä hyvinvointineuvolassa toinen puolikas tästä, niin mä oon niin kuin parisuhteisiin erikoistunut. Mä oon myös pariterapeutti, ja sitten kun kunnassa kysytään, että kenelle kuuluu parisuhde, niin mä ajattelen sillä lailla, että se kuuluu vähän kaikille siellä kunnan palveluissa oleville, ja siitä sitten lähdin kehittämään tämmöistä parisuhdekatsastusta, ja tehtiin oikein hienot julisteet, ja vein sitten tuonne katsastuskonttorillekin sen, niin ne ukot oli siellä sitten ihan innoissaan, että tie laitetaan tuonne, eli tämä on nyt pyörinyt semmoisen puolisen vuotta sitten tämmöinen parisuhdekatsastus. Matalalla kynnyksellä ja pari tuntia varataan aikaa, ja jos on tarvetta parisuhteen käsittelylle tai terapialle, niin siihen on mahdollisuus myös, että siellä on nämä polut sitten mietittynä ihan sinne Porvoon perheasian neuvottelukeskukseen asti, josta sitten ostetaan tätä palvelua. Että tällaisia niin kuin LAPE-hankkeita, ja muutenkin tuntuu olevan aika hyvä pöhinä, mitä on seurannut, niin ihmiset on saaneet semmoisen luovan sekamelskan aikaiseksi, josta syntyy varmaan jotain hyvää. Okei. Oma tuntuma on juuri se, että ehkä tämä tämmöinen, mikä meidän keskustelun aihe tässä nyt tänään on, tämä monitoimijuus, niin se on ehkä tämän niin kuin koko LAPE-ohjelman ytimessä, että ehkä tietysti kehitetään vähän parisuhdekatsastuksen kaltaisia uusiakin toimintatapoja, mutta myöskin sitä, että jotenkin sitä olemassa olevaa osattaisiin linkata paremmin yhteen. Mutta jos mietitään sitten sitä, kun teilläkin on paitsi tässä nämä kokemukset ohjelmasta, niin myöskin sitten hyvin pitkä kokemus muutenkin, niin mitä on ne sellaiset asiat, jotka estää meitä tekemästä monitoimijaista yhteistyötä? Mä en tiedä näkyykö toi, mutta siellä on niitä monitoreita, varmaan näkyy niistä. Mutta mä lähdin tämmöisiä kompasseja miettimään, kun on Porvoosta, ja Jan-Krister Wahlbeck, joka on tämmöinen varsinainen kompassinero, niin on tämän mulle joskus opettanut. Ja nämä on semmoisia runollisia huoneentauluja, eli vähän niin kuin filosofista hipaisua, niin kuin tämä salikin on kaunis, niin tänne sopii varmaan tämmöistä, jotka voisi ehkä niin kuin jollain lailla avata sitä ajattelua. Mutta niin kuin jotenkin toi, että mikä edistää, niin olisi semmoinen ennakoiva harkinta ja moniääninen aloitteellisuus. Ja kun on monitoimijoista ja useampia tahoja liikkeellä, niin ei niin kuin lähetä sillä tavalla, että olisi diktatuuri-iskujoukku, joka runnoo omaansa läpi, vaan siinä pitäisi sitten erilaisilla, vaikka dialogisilla keinoilla päästä eteenpäin. Ja sitten tuolla, mikä tuon
estää, niin sitten tämmöistä ilman viisasta yhteisen luovuuden etukäteisharkintaa, niin semmoinen monitoimijuus estyy. Ja sitten noita esteitä lähdin miettimään, niin niissä asuu joskus viisaus. Ja sitten se, mikä hidastaa, niin tietysti pitää olla riittävästi aikaa prosessoida ja myös asiakkaiden kanssa. Ja se, kun mulla on 25 vuoden ura, niin semmoinen palanen loksahti paikalleen, kun tuli kokemusasiantuntijat, että jees, tämä on nyt se puuttuva palanen muutamia vuosia sitten. No mikä sitten vauhdittaa, niin että ollaan rohkeasti muutoksen edistämisen puolella ja lopputulemaa ei välttämättä tiedetä, jos ajatellaan dialogisuuttakin, niin siinä lähdetään vähän niin kuin uuden vuoden tinaa valaamaan ja metatasollahan se voi olla vaikka mitä, edistää itsereflektointia ja samoin uutta avaavaa keskustelua. Ja se, että aika suuren äärellä ollaan, vai mitä ajattelet? On, ja itse niin kuin mietin tuossa, niin kuin sanoinkin, että tavallaan se muutos, mikä on nyt tapahtunut meillä niin kuin ihan hoitopoluissa, että varmasti niin kuin uuden ajattelun äärellä ollaan vahvasti, että mihin päin tämä kaikki lähtee siitä. Että mä voisin ihan tällaisen konkreettisen asian kertoa, että tavallaan meillä niin kuin sairaalakoulussahan sitä on tehty aina yhteistyötä vahvasti hoidon kanssa ja myös lastensuojelun kanssa sitten, että se on kuulunut siihen. Mutta sitten kun niitä puhelinsoittoja alkoi tulemaan ympäriinsä, että voisitko sä tulla tänne, kun meillä on tällainen hankala tapaus. No niin, voi ei, taas se Pekka mätkäs sitä Anttia turpaa ja ei tässä tule mitään, että voisiko nämä tulla teille sinne. Varmaan tuttu tilanne tosi monelle. Niin sitten mä rupesin, kun mä kiersin niitä kouluja ja kattelin sitä oppilasta siinä ja tapasin muutaman tunnin sitä oppilasta ja kuuntelin sitä henkilöstöä. Ja sitten mä ajattelin itse siinä vaiheessa, että mä lähden mielelläni viemään sinne kentälle sitä mallia, miten mä oon itse tehnyt sairaalaopetuksessa työtä. Eli sitten aina mun ohjeistus oli, että hei, järjestetään sellainen neuvottelu, että kutsu, että juttele huoltajan kanssa ja kutsu tähän niin kuin saman pöydän viereen kaikki ne, kenen kanssa tämä lapsi on tekemisissä ja kenellä on huolta. Ettei se iltapäiväkerho ole yksi irrallinen juttu siellä, että kun okei, lapsi menee sinne iltapäivällä, se on 3 tuntia siellä oireilee samalla lailla, mutta ei saa sinne tukea mistään. No, sitten lähdettiin niin kuin kehittelemään tällaista mallia meillä Lahdessa sitten siihen, että tällaisia verkostoneuvotteluja, mihin yritetään kutsua mahdollisimman paljon porukkaa, jotta tiedetään, mitä tekee lastensuojelu, että onko perheessä minkälainen kontakti, että nekään asiat aina ei ole kaikkien tiedossa. Samoin, että okei, mitä hoito, onko ulkopuolinen terapia. Että lähdetään miettimään sitten yhdessä siitä, että mikä tälle lapselle on parasta. Niin kuin mä sanon, että tai tykkään sanoa, että mun mielestä koulu ei pärjää yksin. Ja samoin kuin lastensuojelu ei pärjää yksin eikä hoito, vaan mä uskon hyvin vahvasti tähän kolmikantaan sisoteen. Että kaikki kolme tarvii niin kuin toisiaan. Ja sitten me lähdettiin viemään meidän tällaisia kuntouttavien luokkia vielä vähän eteenpäinkin. Ja lähdettiin siihen, että meillä on siellä oma kuraattori. Niin mietittiin, että hetkinen, että miten me voidaan hyödyntää tätä kuraattoria. Kuraattori on lasten arjessa mukana, hän tapaa lapsia siinä päivällä. Mutta sitten lähdettiin miettimään, että hetkinen, monella lapsella on perhetyö käynnissä. Niin sitten lähdettiin, että kuraattori ja lapsen perhetyöntekijä tekevätkin yhteistyötä. Ja meillä kuraattori menee nyt kotiin sitten. Että se on niin kuin mun mielestä hyvää yhteistä toimintaa, koska sehän on taas sinne lastensuojelulle myös kädenojennus, että hei, että te saatte työparin täältä. Ja kuitenkin se kuraattori on sen lapsen arjessa mukana, niin uskon, että tämä nyt ollaan aloitettu vasta tänä vuonna, mutta mä uskon, että tämä tulee olla ihan hyvä toimintamalli. Vielä ennen kuin me mennään tuohon vielä moniäänisempään keskusteluun, niin semmoinen kysymys lyhyesti, jos kommentoisitte, että miten helppo on löytää yhteinen kieli? Vai pitääkö sitä löytää ja miten kauan siinä menee? No, itse taas kun vähän sieltä sairaalamaailmasta niin kuin kurkkaan, niin onhan se, tietysti itse olen tehnyt niin pitkään työtä sairaalamaailmassa ja mutta välillä jossain verkostoneuvotteluissa, niin ei se ole helppoa, ei todellakaan, niin kun yrittää miettiä, että mitä me
mitä me niin kuin koulun väki, tai meillä on ihan oma kieli, meillä on pedagogisista asiakirjoista, kaikista puhutaan. No sitten taas joku sanoi, että no onko se nyt palvelutarpeen arviointipyyntö tehty siellä, ja että mites nyt me, onko tämä SHL vai onko tämä lastensuojeluasiakas. Sitten mä ajattelin sitä asiakasta siinä, että hetkinen, että kyllähän tarvii niin kuin selventää tätä kieltä, mitä me puhutaan, ja puhua niin kuin niin, että kaikki ymmärtävät ja ovat niin kuin sen asian takana vahvasti. Joo, mä oon kyllä ihan samaa mieltä, että perheterapeuttina ajattelee, että kieli on semmoinen tosi tärkeä. Jos ajattelee vaikka ulkomaalaista, joka joutuu operoimaan suomen kielellä, joka ei hänen tunnekieli, niin se on tosi vaikeaa. Mutta siis tämä tämmöinen stigma fulla jargon, mitä me kaikki ammattilaiset niin kuin harrastamme tai sivistyssanoja kauheasti. Okei, ne on semmoisia kiteytyksiä, millä joku ilmiö kuvataan yhdellä sanalla, mutta kyllä ne ihmisille pitää avata, ettei siinä tulee semmoinen vallankäytön leima tai niin kuin maku vähän siihen hommaan, että ammattilaiset keskustelee keskenään. Kiitos Petri ja Anne tähänastisesta. Ehkä Petri ja Anne olisi ansainnut aplodit. Ja jatketaan moniäänisemmin ja mä pyydän toisen Tuijan tänne paikalle. Aina kaikki kysyy, että tarvitaanko sitä, ja sitä aina tarvitaan kuitenkin lopuksi. No niin, nyt meillä alkaa semmoinen osio noin tunnin mittainen, jossa tämä moniäänisyys tosiaan lisääntyy. Tässä on erilaisia vaiheita tässä työskentelyssä, mutta lähdetään siitä ekasta vaiheesta, joka on se, että lähdetään niin kuin kaikki mukaan. Mieti nyt hiljaa mielessäsi tämän äskeisen kuultuasi, kaikki kokemukset päässä sinulla ja työstä ja elämästä ylipäätään, erilaisista kohdista, olla itse avun hakijana ja avun antajana, niin kuin meillä kaikilla varmaan on sitä molempaa kokemusta, niin mieti yksi kysymys, johon etsit nyt vastausta liittyen monitoimijaisuuteen ja otetaan se toinenkin sana, se osallisuus, joka tulee olemaan meidän keskusteluista hetken päästä tuolla lavalla puheissa. Eli nyt ihan itseksesi, mieti mielessä, älä jaa sitä vielä kellekään. Yksi kysymys, jota sä kummastelet tai etit siihen vastausta tai haluat ratkaisua, miten mä tämän nyt esittelisinkään sulle tämän tehtävän. Mutta kysymys, joka sua askarruttaa tässä teemassa, josta nyt puhutaan. Ja kirjoita se johonkin paperin kulmaan. Sulla on sinne nyt jaettu näitä Puijonsarven papereita ja kyniä jaettiin. Ehkä sulla on ennestä joku oma muistikirja. Kirjoita se kysymys sinne, mutta älä jaa sitä vielä kenenkään kanssa. Tee nyt semmoista omaa hiljaista työtä. Ja mä toivon, että jokainen tekee tämän. Tämä on sulle itselle ensisijaisesti. Tehdään nyt sitten niin seuraavaksi, että sulla on siinä todennäköisesti aika tuttuja siinä vieressä, että erittäin hedelmällinen tilanne, jos sulla ei ole kaikkein tutuin työkaveri siinä, mutta jos siitä jostain läheltä löytyy kolmas vaikka teidän seuraanne, jos nyt siinä kaksi on siinä lähimpänä, niin jakakaa nopeasti vaan ne kysymykset, mutta älkää missään tapauksessa ruveta kuin ratkaisee niitä, mutta sanokaa ne kysymykset kaverille ääneen siinä. Ne kysymykset, 3 henkeä aika hyvä, 5 on ihan liian paljon, että 2-3 henkeä on ihan hyvä. Kuunnelkaa, kääntykää siinä ja kertokaa se kysymys kaverille. Mutta älkää ratkaisko sitä vielä. Hienoa. Mä tästä päättelen, että siellä oli kysymyksiä. Pitäkää tallessa se kysymys. Me palataan siihen lopussa siihen teidän kysymykseen. Mutta nyt olisi mainiota kuulla joku kysymys ääneen sanottuna täällä. Me kuullaan vähän, niin kuin, että millaisia kysymyksiä täällä yleisössä on. Kuka ottaisi tästä mikrofonia? Sano vaan ääneen se kysymyksiä. Kukaan ei rupea ratkaisemaan sitä. Kiitos. Nyt tuli se päivän 3. Tuija. Minä olen kokemusasiantuntija Etelä-Savosta ja minun kysymys oli se, että kuinka tämä kokemusasiantuntijuus turvataan siellä rakenteissa. Eli siinä kohtaa, kun tehdään sitä työtä niissä uusissa tiimeissä monitoimijaisesti, kun se varmaan se perhe tarvitsee vähintään sen tukihenkilön. Koska itse kokemuksen syvällä rintaäänellä, niin allekirjoitan kaikki, mitä nämä edelliset kokemusasiantuntijat meille esitti ennen lounasta.
Mikä muu kysymys me saadaan kuulla? Jännästi, vaikka mä keskustelin ensin ihan itseni kanssa, kun kaverit karkas lavalle, mutta sitten me vaihdettiin taas muutama sananen vielä. Ja mä itse jäin miettimään niin kuin näitä terveydenhuollon tilanteita, missä ratkotaan joitain asioita tai pulmia ja kuinka niihin kutsutaan sitten muita ammattilaisia tai kuinka niissä tämä asiakaskokemus tulee esiin. Et jotenkin mä ajattelin, että jollain lailla sosiaalihuollossa ollaan ehkä vähän pitempänä jo siinä, että tätä niin kuin toivoisin, että pohdittaisiin myöskin, että tätä SISOTE-yhteistyötä olisit halunnut lisätä. Hienoa. Ihan eri kohdista kysymyksiä. Otetaan yksi kysymys. 3 on kauhean hyvä luku minun mielestä tämmöisissä asioissa. Niin otetaan yksi vielä. Mun kysymys on, että mikä pelottaa toisen ammattilaisen kanssa työskentelyssä? Kiitos näistä kysymyksistä. Kaikki nämä on tärkeitä ja sitten siinä jäi vielä monta sanomatta ääneen, mutta olkaa uskollisia niitä kysymyksillenne tässä jatkossakin. Nyt me työskennellään sitten niin, mikä on monille erilaisista työtilanteista tuttua. Mä oon käyttänyt siitä nimeä akvaario, niin sen tähden, kun se akvaario on jotenkin niin semmoinen aika suomalainen sana, tai ainakin semmoinen, että me ymmärretään, mitä se tarkoittaa. Akvaariossa olla jotenkin sisällä, eikä sieltä pääse ulos ihan helpolla. Tai sitä katsellaan niin kuin jotenkin ulkoa päin. Ja meillä on nyt täällä useampi akvaario. Te olette täällä, jotka istutte tuolla ylhäältä tai täällä tässä alasalissa, niin olette yhtä akvaariota. Ja sitten tuonne lavalle ilmestyi 2 pikkuakvaariota. Siellä on tuommoinen akvaario ja tuollainen akvaario. Ja sitten itse asiassa, jos ajatellaan sit vielä isommasti, niin me ollaan kaikki niinku yhtä ihmisten akvaariota, näille päiville osallistuvien ihmisten yhteistä akvaariota. Ja me ollaan nyt näissä akvaarioissa, ihan että me tuodaan tällä akvaariorakenteella tämmöinen niinku turvallinen rakenne tähän meidän työskentelyyn. Tämä ei ole pääasia, mutta tämä helpottaa meitä nimittäin kuuntelemisessa. Tässä on idea nyt, että kuunteleminen on tärkeää. Ja ekaksi kuuntelijoina on tämä iso akvaarioporukka tässä. Unohtakaa kaikki tietäminen ja kaikki niin kuin vastaaminen ja kaikki niin kuin semmoinen vastakkainasettelu, että en ole tuota mieltä, vaan se on näin. Tai mut jotenkin rauhassa, kuuntele vaan mitä täällä pikkuakvaariot sanoo. Nimittäin pikkuakvaarioiden sanottua, keskusteltua keskenään ja oma akvaarionsa sisällä te saatte sitten sanoa myöskin ja ruveta puhumaan siitä, että mitä se akvaarioiden keskustelu herätti. Mutta ykkösasia on, että tämä niinku helpottaa meitä kuuntelemaan, niin ota se kohta, että semmoinen niinku oikein rauhoitut ja jotenkin laskeudut, että me ei tarvitse tietää mitään, kun mä vaan rupean nyt kuuntelemaan, että mitä tuolla niinku ajatellaan ja sanotaan. Ja meillä on siis siellä juurikin kokemus, se nimi asiantuntijat sitten, ihmiset, joilla on kokemus siitä asiakkuuskohdasta, että kokemus siitä, että on käyttänyt palveluja, eri palveluja. Me saadaan kuulla sitä, niin kuin ollaan jo tänään muuten aiemminkin kuultu, mutta vähän eri tavalla nyt, otetaan tähän keskusteluun mukaan. Ja sitten meillä on työntekijöiden rinki tuolla, oma pikkuakvaarionsa. Ja he alkaa vuoron perään vähän neuvottelemaan siellä, mutta ei keskenään kuitenkaan, niin kuin nämä 2 akvaarioa keskenään yhtä aikaa, vaan niilläkin on vuorot, että niiden toisen pitää kuunnella, kun toinen akvaario on äänessä. Ja nämä kokemusihmiset aloittaa, ja mä hyppään sinne heidän akvaarioonsa, ja sanon tässä välissä nyt sitten, että kuka mä oon, että sieltä papereista näette, että mä oon Tuija Anttila-Raitanen, ja mä tuun Pohjois-Savon lastensuojelun kehittämisyksiköstä, semmoisesta kohdasta kuin perhehoidon koordinaattorin tehtävistä. Ja siihen mä oon tullut sitä kautta, että mä oon sijaisvanhempi perhehoitaja vuodesta 1998. Olen sitä tehtävää hoitanut ja edelleen olen kehitysvammapuolen tukiperhevanhempi. Koulutukseltani on koulupuolet, että mä oon luokanopettaja. Et sitäkin on tullut tehty 20-30 vuotta suurin piirtein, mutta tätäkin nyt sitten. No, perhehoitajahan on voinut olla yhtä aikaa, kun on käynyt koululla töissä, mutta nyt mä oon ollut koko ajan tässä perhehoidon koordinaattorina. Fyysisesti ollaan Siilijärven kunnan tiloissa ja 14 pohjois-savolaista kuntaa on meidän kumppaneja. Me autetaan heitä, kun he tarvitsevat tukia sijaisperheitä, valmennetaan perheitä ja mä oon siinä tuen kohdassa, että pyrin antaa tukea kaikille toimijoille, lapsille, nuorille, sijaisvanhemmille ja vanhemmille, joiden lapsi on sijoitettu.
tässä voikukkia-toiminnassa on ollut paljon mukana. Että tämä niin kuin, se kohta on tosi, tosi lähellä sydäntä. Tämä sijoittajalasten vanhempien kohta, niin kuin sijaisvanhempienkin kohta toki. No niin, nyt me hypätään tuonne, tai mä hyppään kanssa tuonne, ja ottakaa te ne isot korvat avuksi. Meillä on täällä aikataulun pitää, kun siinä käy sitten sillä lailla, vaikka mä otan tuon puhelimen kyllä mukaan sen kellon vuoksi, mutta siinä käy sillä lailla, että tuolla unohtaa ihan täysin sen ajankulun nyt sitten, kun lähtee tähän keskusteluun mukaan. Ja unohtakaa teki se, älkää te murehtiko sitä, mutta ihan kaikki ei unohda. Sä pidät kiinni vähän siitä. Hyvä. Ja tämä voi näyttää vähän epäkohtelijalta, kun me käännetään puoliksi melkein selkää teille. Mutta tarkoitus on nyt niin, että me unohdetaan teidät, että me saadaan jutella tässä rauhassa. Mutta me kiirretään tämä mikrofonia, niin ääni varmaan kuuluu. No niin, tehdään kuitenkin niin, että sanotaan nimemme tässä aluksi. Ja voit sanoa, että mistä päin olet tullut tähän tilanteeseen. Joo, eli mä oon Korpin Maria, mä oon kokemusasiantuntija täältä Kuopiosta. Anette Ekholm, Rovaniemeltä kehittäjäasiakas. Tania Juusola, Rovaniemeltä kehittäjäasiakas. Nuutisen Laura tästä Kuopiosta ja kokemusasiantuntijana. Ja eka kysymys on se, että mitä teille tämä osallisuussana tarkoittaa? Mitä ajatuksia teille herää siitä ja millaisia mahdollisesti kokemuksia siitä, mitä se tarkoittaa teille? Tai mitä ajatuksia siitä herää siitä osallisuussanasta? Ja mainiota on, jos jokainen voisi niin kuin näistä kustakin kysymyksistä sanoa jotakin, mutta jos on sellainen tunne, että en mä tuohon nyt osaa sanoa mitään, niin ei tarvitse sanoa. Ja puhutaan toisillemme, unohdetaan toi iso akvaario, joka tuolla on, ne saa elää ihan oma elämänsä. Itse toivon, että saa niin olla osallisena oikeasti siinä päätöksenteossa niissä tilanteissa, että mut oikeasti niin kuulee ja nähdään. Ja jos on niin kyse niin lapsen asioista, että se lapsi saa olla osallisena. Että tästä vastikin olin lapsen astmakontrollissa. Ja mulla oli mukana semmoinen pienempi lapsi. Sitten oli tämä teinikäinen, jolla oli tämä astma. Ja musta oli huikea tämä erikoistuva lääkäri. Mä panin ihan Twitteriinkin, musta oli aivan mieletön. Hän otti sen tilanteen jotenkin sillain, että me mentiin sisälle. Hän kätteli lapsen ja meidät, mutta hän otti sen lapsen siinä tilanteessa haltuun. Hän keskusteli vain lapselle. Ja hän niin kuin osoitti se, että tämä lapsi on stara, tämän asioita hoidetaan. Ja tavallaan, että he keskustelivat siinä keskenään. Ja tavallaan, että me muut olimme niin kuin sivullisia siinä tässä junassa. Että se teki sen tunteen, että mun lapsi on osallinen. Hän on teini-ikäinen, hän on niin kuin vastuussa myös siitä omasta hoidostaan. Ja se tavallaan itsellekin niin kuin helppo olla, että ei tarvinnut olla aina se, joka puhuu ja kertoo, vaan että lapsi on niin kuin se ykkönen. Ja jos on niin kuin omista asioista, että oikeasti se hetki on semmoinen, että minulta kysytään ja minäkin voin ehdottaa, että mikä olisi niin kuin hyvä ajatus. Eikä tuttu sitä tunnetta, että se deletoidaan. Se on se myös se kokemus siitä hetkestä, siitä asioiden jakamisesta. Että minä voin sanoa, että mikä minun mielestä on hyvä ajatus. Sinä voit asialla, niin kuin tämmöinen asiantuntija, ammattilainen voi sanoa, että mikä hänen mielestä on hyvä ajatus. Me voidaan sitten jakaa niitä ja miettiä, että miten tämä voidaan niin yhdistää, että miten tässä kannattaisi toimia. Että on niin semmoinen kunnioittavakin se kohtaaminen siinä hetkessä. No, lyhyesti saa sanoa, voi vaikuttaa. Että silloin kun tämä kehittäjäasiakas tuli paperille, itse sähköpostilla mulle kotiin, niin siinä oli just se, että haluatko kertoa omista kokemuksista, että asioita voidaan kehittää sen pohjalta. Ja mä koin, että mulla on paljon sanottavaa, koska mulla oli niin monta paikkaa, missä oli yhteyksiä. Mutta se, että mulle ei ole taas sitä, minä puhun lasten puolesta, koska minun lapset ei, saattaa ne sanoa kyllä tai ei, mutta niillä ei ole semmoista halua, kykyä, tahtoa siihen, että ne haluaisi kauheasti omia asioita puhua sitten näiden lääkäreiden tai muiden kanssa. Mutta tosiaan se, että saa sanoa, oli mulle se. Sanoin sen just, että kun sanoit, että lapsi tulee niin kuuluksi. Että itse on kaivannut sen, kun omat vanhemmat lapset tuli pieniä ja dysfasiaa.
lapsilla, niin että joku olisi ottanut vaikka kuvat, tiedätkö? Mä annan kuvan siihen heitä, että mitä sulle kuuluu. Mikä tuntemus. Eikä meidän kannattaisi aina olettaa, että se nuori haluaa puhua. Voisiko se olla joku muu tapa kysyä sitä asiaa, kohdata se nuori, kuin se, että me aikuismaisesti koetetaan keskustella heidän kanssaan. Voitaisiko me mennä siihen tilanteeseen jotakin muuta kautta ja saada se lapsi osalliseksi ilman sitä osallistamista? Niin, ja mun mielestä osallisuus on sitä, että sä otat mut huomioon ihmisenä, koska me ollaan kaikki ihmisiä. Ja mä just sanoin äsken ennen kuin sain tämän mikrofonin, että se dia, mikä tuossa oli aikaisemmin, niin se on oikeasti, niin kuin, mä en ole parempaa diaa nähnyt niin kuin varmaan ehkä ikinä. Koska se, että olisitte te ammatiltanne mitä tahansa, niin ihmisiä tekisi silti ottaa, niin kuin mekin. Vielä mä haluan kuulla sitä, me ollaan sivuttu sitä, mutta et mitä silloin tapahtuu, kun se osallisuus toteutuu? Ja sitten taas jotenkin sit se vastakohta, että sen tunnistaa myöskin, että kun se osallisuus ei toteudu, on sellainen tunne, että mä en ole tässä asiassa nyt osallisena, että jotkut muut niin on enemmän osallisia kuin minä, tai mä oon jotenkin ulkopuolella. Millaisia asioita tapahtuu siinä työntekijän tai asiantuntijan kanssa kohdatessa, kun homma hoituu hyvin tai ei hoidu hyvin? Siitä olisi mielenkiintoista kuulla. Sairaalapalaveri, missä annettiin lapsen psykologisen tutkinnan, mikä sillä on se sana, psykologisen tutkimuksen jälkeen sitä lausuntoa ja toimintaterapeutin lausuntoa. Asiaa tylytettiin ammattikielellä. Minun pää toukkaroi niin kuin kaikki ja siellä oli lastensuojelun työntekijä ja oli perhetyöntekijä ja oli sairaalan sosiaalityöntekijä ja sairaanhoitaja ja opettaja ei ollut siinä tilanteessa, mutta sitten oli toimintaterapeutia ja psykologia ja lääkäriä ja sitten oli vielä joku erikoistuva lääkäri siellä mukana. Ja siellä kun alettiin pompottelemaan asioita, niin minä kattelin puolelta toiselle. Mä että joo, kuuntelin kyllä. Kaksi lausetta jäi mieleen. Ei ole tarvetta psykologiselle avulle, psykiatriselle avulle ja lapsella ei ole empatiakykyä. Ja se oli siinä. Ei mitään lankaa, mistä ottaa kiinni, että mitä mun pitää tehdä asialle. Jatkanko minä päivästä toiseen ja totean, että mun lapsi on empatiakyvytön ja elämä jatkuu? Vai pitäisikö mulla niin kuin sanoa tähän jotakin vai pitäisikö mulla niin kuin kysyä jotakin vai... Silloin tuli kyllä semmoinen tyhjä tunne, että en oikein tiennyt, että mitä. No, jäin miettimään tuota äskeistä vähän samanlaisia kokemuksiakin ollut, mutta myös parempia lasten kanssa, että perhetyö on omalla kohdalla ainakin toiminut hyvin ja sieltä on aina tullut se lanka, mikä äsken puuttui, että sieltä on aina tullut se, että hei, tämmöinen oli tilanne ja pallo hukassa, mitä tehdään seuraavaksi. Sieltä on meille lastensuojelusta perhetyön kautta, niin itse olen ainakin saanut sen viimeisen avun ja neuvon ja johdatuksen, että nyt mennään näin eteenpäin ja tehdään näin. Ja se on kyllä ainakin omalla kohdalla toiminut erittäin hyvin. Ja perhetyön kanssa osallistuminen, niin meillä toimii myöskin hyvin, että aloitetaan sitä, mitä meidän perheelle kuuluu ja mitä me toivotaan muutoksia ja mikä ei mene hyvin. Ja ihan pikkuasioista ja lähdetään vetämään eteenpäin ja siitä otetaan huomioon ja lapset otetaan huomioon syyttä, että mitä muutoksia halutaan. Vähän molemmin puolin, molempia kokemuksia löytyy kyllä, että on toiminut hyvin tai ei ole toiminut hyvin kanssa. Hyvä, nyt tehdään sillä lailla, että kun me ollaan juteltu tästä
aika pienesti, että paljon olisi vielä varmaan kerrottavaa, mutta annetaan noiden työntekijöiden nyt jutella siitä, mitä niiltä tuli mieleen tästä, mitä he kuulivat. Hypätään tuohon toiseen pikkuakvaarioon, olkaapas hyvät. Siinä voisi olla hyötyä, minulle tuli tässä sellainen tunne, että voisi olla hyötyä, että olisi kaksi mikkiä, että sinä, joka tavallaan vähän jututat siinä, niin sulla olisi se. Joo, kiitos. Ennen kuin me mennään tuohon keskusteluun, niin mehän ollaan jo esittäydytty, niin kerrotko sä vielä, että kuka sä olet? Eikä päällä meidän Iiro on ja Kuopio on tuosta lastensuojelun sosiaalityöntekijänä toimin tuossa systeemisen mallin tiimissä. Kiitos Iiro ja tervetuloa meidän rinkiin. Nyt ihan se yksinkertainen kysymys, että mitä me kuultiin? No mä kuulin kyllä niin kuin erilaisia kokemuksia ja sitten tuli tämmöinen fiilis, että minkä värinen on paloauto. No se on punainen, että alkoiko oma naama punottaa. Että niin kuin, näinhän ei pitäisi jotenkin ihmisiä kohdella. Että jokaisellahan on tarve tulla kuulluksi ja näkyväksi ja ei saisi ohittaa. Mutta me niin kuin tuossa todettiin jotenkin niin, me ollaan varmaan enemmän ihmisiä kuin mitään muuta. Että se ihmisyys sitten on niin yksilöllistä jotenkin ja ehkä joskus lyö yli. Mutta tuli myös semmoinen ajatus, että onko tässä niin kuin subjekti ja objekti kateissa, että onko ihmiset vaan jonkun hoitotoimenpiteiden tai tällaisten kohteita, että mihinkä se itse ihminen ehkä kaikista tärkein katoaa. Ja sitten tällainen ajatus tuli tuossa, kun kuuntelin heitä, että liian nopea tietäminen lopettaa kuulemisen. Että jos me ammattilaisina ei malteta kuunnella ja prosessoida sitä, että luoja tai evoluutio on luonut meille yhden suun ja kaksi korvaa. Että käytettäisiin niitä myös siinä suhteessa. Eli kuunneltaisiin enemmän. Tällaisia ajatuksia tuli jotenkin. Ihmiset vaatii arvostavaa asennetta ja kunnioitusta ja se meidän työntekijöiden pitäisi aina pitää mielessä. Joo, mun ajatukset meni tuossa oikeastaan kun kuuntelin ja koko päivän mitä on kuunnellut muutenkin tätä teemaa tässä, niin että on silleen iloinen tästä systeemisen mallista ollut, että tämä on joku omassa kokemuksessa ainakin askel niin kuin oikeaan suuntaan, että pyritään semmoiseen kohtaavampaan niin kuin tapaan asiakkaiden kanssa toimia ja ollaan tiiviisti ja jotenkin niin kuin enemmän siellä elämässä mukana ja arjessakin niin kuin just niitä pieniä tavoitteita yhdessä luomassa, että siinä mielessä niin kuin on ollut iloinen, että on saanut olla mukana tässä systeemisessä ja varmasti paljon on semmoista niin kuin kehittämistä ollut siinä kohtaamisessa nimenomaan ja sellaisessa, että maltetaan kuulla sen asiakkaan kokemus ja tilanne ja toiveet ja lähteä rakentamaan siitä. Eli pois niinku semmoisesta valmista, ei niinku tietämisen tilasta, että niinku myös osataan, uskalletaan olla niinku avoimia ja ei-tietäviä. Mä voisin jatkaa, ja kun mä tykkään aina puhua tästä konkretiasta, niinku mitä itse sitten, mitä ollaan lähdetty kokeilemaan tällaisissa tapauksissa, että olisi näitä massaneuvotteluja, mitkä on varmasti itse tietysti, kun siellä niin monta vuotta istuneena, nehän on ihan kaoottisia, kun siellä on koko hoitotiimi siinä. Ja tietysti meidän sairaalahierarkihan on melko lääkärijohtoista edelleen kuitenkin. Paljon on kehittynyt vuosikymmenten varrella, mutta kuitenkin lääkärillä on vetovastuu hoidosta. Mutta ihan sellaisia konkreettisia asioita, mitä on lähdetty tuossa nyt, kun ollaan yritetty kehittää uusia toimintamalleja tuolla meidän kuntouttaville luokille, mitkä on niin kuin tavallaan meillä sairaalaopetuksessa ollut. Mutta kun esimerkiksi kun meillä on tuolla luokilla tämä oma kuraattori, mistä puhuin, joka voimme olla perhetyöntekijän kanssa niin kuin tehdä yhteistyötä, niin sitten ollaan lähdetty miettimään silleen, että välillä kun huoltajien on tosi vaikea olla neuvotteluissa läsnä ja tälleen, niin kuraattori on saattanut ensin käydä siellä kotona, jutella niistä asioista ja tavallaan hän on myös niin kuin siellä ehkä niin kuin tällainen perheen vähän tukihenkilö, joka sanottaa niitä asioita, mitä vanhemmat on hänelle niin kuin kertonut.
Tai sitten toinen on, että jos ollaan koulussa kovasti huolissaan ja mietitään perheen kanssa yhdessä sitten kuraattori ja minä, että hetkinen, että mitä te tarvisitte sinne kotiin? Et oikeasti, niin kun, että käydään sitä siinä, eikä laiteta tai sanota isossa neuvottelussa, että kyllä tästä Pekasta nyt on pakko se lastensuojeluilmoitus tehdä. Vaan ollaan mietitty yhdessä perheen kanssa, että mistä te saisitte apua siihen arkeen, että mitä me voitaisiin tehdä. No sitten meillä kuraattori yhdessä huoltajien kanssa niin tekee sitten joko lastensuojelmoituksen tai palvelutarpeen arviointipyynnön meillä ja yhdessä lähtevät niin kuin miettimään sitä lapsen arkea, että mikä sitä voisi auttaa. Mä jäin miettimään jotenkin sitä kysymystä, mikä tuli tuossa ennen näiden keskustelujen alkuun vähän niin kuin soveltaen se, että mitä te ajattelette, että kun tuossa keskusteltiin nimenomaan tästä teemasta osallisuus ja siihen, että milloin se toteutuu ja milloin se ei toteudu, että kun, jos ei se toteudu, että mikä siinä voi olla pelottavaa? Onko siinä jotain pelottavaa niin kuin työntekijöiden näkökulmasta? No ihan ensiksi, kun Iiro mainitsit tästä, niin kuin mikä on perheterapeutille kauhean tuttu, tämä ei-tietämisen positio, niin minulla on vielä parempi määritelmä, joka jotenkin natsaisi aika hyvin tähän, että se on niin kuin tämmöinen not yet enough together understanding positio, että ei ole vielä riittävästi yhdessä syntynyt yhteistä ymmärrystä, että sehän on se systeemisen lastensuojelu ja perheterapian juttu, eli niin kuin tuolla diassa, että miten luoda tila, jossa alkaa tapahtua kohtaamiseen osallistuvien kanssa ja kesken, niin se on se suhde. Eli se on niin kuin tosi tärkeä ja siihen pitäisi panostaa, niin kuin tehdä psykososiaalista prosessia omasta auttamistyötä, niin siinä on niin kuin se liittymisen vaihe tosi tärkeä. Että ihan kammottomalta kuulosti, että sanotaan, että on niin kuin sieltä toisesta ryhmästä tuli, että on jotenkin empatiakyvyn puute, mutta ei ole tarvetta psykologiselle avulle, että mikäs juttu tämä on, että totta kai siinä pitäisi lähteä kuntouttaa ja selvittää. Niin, eli siitä osallisuuden kokemuksen syntymisestä ja tai onko siinä jotain pelottavaa, mä en tiedä sitä pelottavuudesta, mutta niin kuin, tai onko sitten kiire ja kuinka, ja niin kuin ajattelen, että yksi estävä tekijä voi olla se, että on kiire ja tai sitten se voi olla sellainen, mihin myös helppo verhoutua, mutta lähinnä ajattelen, että mikä niin kuin mahdollistaa sen osallisuuden kokemuksen siinä kohtaamisessa, niin olisi nimenomaan se, että lähdetään siitä asiakkaasta liikkeelle, että esimerkiksi kotona on tavattu nyt paljon, mikä on jo ympäristönä helpompi ja luonnollisempi kuin toimistotila. Ja se myös ehkä jollain lailla sitä asetelmaa muuttaa. Ollaan sen asiakkaan ympäristössä, ei meidän ympäristössä. Voi olla yksi asia. Sitten se, että meillä kun on se systeemisen viikkotiimi kokous, niin siinä lähdetään sitten, että perhe itse ensin esittelee itsensä niin kuin, ja kokoonpanonsa, että lähdetään jo siitä liikkeelle ja sitten ylipäänsä niiden tavoitteiden asettaminen yhdessä, kun niitä mietitään pitkin matkaa, koska sillä työskentelyllähän tietysti meillä on joku tavoite ja tarkoitus ja se on auki puhuttu meillä, että jokaisen rooli siinä asiassa, mitä me nyt tehdään, niin siinä se syntyy jokaiselle se osallistuminen. Minä osallistun, liityn tähän nyt, tämä on se minun tehtävä tässä ja tämä on se sinun tehtävä tässä ja näin ikäästi. Yksi tietysti, kun siellä sivistystoimen puolella teen työtä, niin just huomaa välillä, että mikä tavallaan ehkä nyt ei pelota, mutta mikä hankaloittaa, niin on tietysti meidän lainsäädäntö, että mitä mä saan puhua sulle, kun sä oot sossu, niin mitä mä saan puhua sossulle, kun mä oon, tai mitä sä saat puhua mulle, kun mä oon opettaja. Että just tämä niin kuin tiedonvaihto, että mikä välillä hankaloittaa sitä, että pystyisi olemaan mukana siinä prosessissa.
Okei, vaihdetaanpa toiselle puolelle. Kahden mikin loukussa. No niin, kiitos noista. Ja me mennään nyt toiseen kysymykseen. Se on se monitoimijaisuus. Ja tuosta kun kuuntelin tuota, niin tuumin, että sellainen ajatus on, että se, jolla on ongelma, sillä yleensä on myöskin vastaus siihen ongelmaan. Jos joku vaan tulee kysyneeksi sen ja antaa sille vastaukselle niin kuin tilaa. Et aika usein mulla on niin jossain takaraivossa ajatus, että mua saattaisi auttaa tällainen. Mutta en mä nyt kehtaa sitä sanoa, kun nämä kaikki muut on niin paljon viisaampia ja ne on niin lukeneita ja ne on ammattilaisia, että ne varmaan tietää paremmin. Se on ehkä semmoinen tunne, että se osallisuus ei ole oikein parhaimmillaan silloin, kun tulee semmoinen tunne, että mä en tiedä. Mutta kun joku kysyy sitä, niin se auttaa. Et mitä sä ajattelisit, jos saisit ratkaista tämän teen tilanteen, niin jos sulla olisi niin kuin semmoinen taikasauva, niin mitä tekisit? Miten se ratkeisi? Voi, että sieltä tulisi hyvä idea. Mennään tähän vielä, kun tässä Lapessa on pyritty kehittää sitä monien toimijoiden yhteistyötä. Ja te olette varmaan saaneet sitä jollakin lailla kokea, vai ettekö ole saanut kokea? Tai sitten, jos se on nyt mainiosti toteutunut tässä Lapessa, niin onko muistoa vielä siitä, kun se ei oikein ole toteutunut? Et ruvetaan pohtimaan sitä, että mitä on, kun monien ammattilaisten, eli tämmöinen monitoimijainen yhteistyö, pelittää, toimii, ja mitä se on, mitä tapahtuu, kun se ei toimi. Että voitte molempia peilailla, kumpi tuntuu nyt enemmän olevan niin kuin sillä tavalla mielessä. Mitä elementtejä näissä asioissa on? Voi voi. Siis mullahan on kokemusta niistä, kun se ei toimi. Eli meillä on siis, mulla on monen vuoden historia näistä kaikista, kun on palaveria, palaverin perää ja on perheterapeutti ja on kaikkia muitakin tahoja. Mä oon parhaimmillaan, montakohan me laskettiin silloin, että niitä oli varmaan parisenkymmentä, ei taida riittää. Ja jokainen puhuu ja mitähän mä en siitä ymmärrä ja eihän siitä niin kuin loppukädessä mitään tullut. Kukaan ei oikein tiennyt. Meillä oli vissiin pari tuntia aikaa oli siihen palaveriin ja jokainen sitten kun lähti kertomaan, että mitä sille lapselle kuuluu, kun oli kouluun ja oli kuraattoria, terveydenhoitajaa ja oli vähän lääkärijuttuja ja sairaanhoitajaa ja loppukädessä niin ei oikein tiedetty, että mitä sille lapselle sitten kuuluu, kun ei kukaan, kenelläkään ei ollut niin kuin konkreettista tietoa siitä, että koulu sanoi hyvin menee ja sairaalakoulu sanoi, että no meillä ei välttämättä ihan niin hyvin mene ja perheterapeutti, että kyllä tällä perheellä nyt kotona ainakin menee hyvin ja lastensuojelu sitä mieltä, että no ei sillä kyllä nyt mene hyvin ja se oli niin kuin turha kaksituntinen ja sitten mä taas perään huudan sen aikajanan ja sukupuun. Siitä se, kun oltaisi tehty silloin aikanaan, niin ne olisi kaikki, kun olisi sen lukenut, niin ne olisi tiennyt, että tällä perheellä menee nyt näin ja nyt voidaan jatkaa tästä sitten eteenpäin se seuraava kaksi tuntia eikä menneessä. Mä aloin miettiä, että minkälainen mielikuva mulle nousee niin kuin monitoimijaisessa työskentelystä, niin se on vähän kuin hevostalli, että se on monenlaista erilaista hevosta omassa pilttuussa. Sitten se asiakas seisoo käytävällä ja ne muut höristelee sieltä välillä aidan yli, että minäkin olen täällä. Että tavallaan, että se, että ne on läsnä, mutta ne ei taaskaan myös, että ne avaa sitä porttia ja mene moikkaan kavereja sinne toisen osa-alueelle. Tavallaan semmoista kohtaamista. Että se on vähän semmoista, että kyllä kun välillä miettii, että voisiko sitä omalta mukavuusalueelta ottaa askeleen eteenpäin. Ja sitten siihen vielä se, että äitiä on kuunneltu monen vuoden takkaa. He tuntee minut, toinen ei tunne niin hyvin, niin ne puhuu keskenään siellä ja äiti istuu ja kuuntelee, että joo, voitko sinä ottaa tuon asian hoitaaksesi, voitko sinä ottaa tuon asian hoitaaksesi ja äiti selvitä sinä nämä asiat. Joo, sitten kun äiti menee kotiin, niin se ei muista enää, että kuka selvittää minkäkin asian, niin äiti unohtaa selvittää ne kaikki. Että viimeksi ei opettajalle muistanut kukaan kertoa, että on palaveri tulossa, kun minä muistin, että sen on pitänyt olla toinen henkilö. Toinen henkilö sanoi, että hän ei ollut enää siellä, kun sovittiin se seuraava palaveri. Ja mä olin silleen, että no meillä pitäisi olla 10:30 tuolla. Ei, hän ei ole kukaan kertonut. Hän oli menossa verenluovutuksessa. Ai jaa, no anteeksi. No meillä pitää kuitenkin mennä. Ootapa nyt hetki, hän se levittää. No me oltiin vartti myöhässä palaverista sitten, kun tuli vähän katkoksia. Mutta siitä palaverista se levittiin.
Ja, joo, vähän samantapaista kokemusta kyllä löytyy, että itse pitää tehdä paljon. Ja just selvittää ja sopii, ja kuka ilmoittaa kellekin. Pitää olla kyllä ihan selkeästi, että äiti ihmisenä sinä ilmoitat opettajalle ja sinne ja tänne. Ja lastensuojelu ilmoittaa sinne ja tänne ja kuka tekee mitäänkin. Muuten menee kyllä läpi ja päitä. Ja se hyvä, että se palaverit, jos käydään, niin paljon joutuu taustoja kyllä joskus selittämään ja kertomaan ja uusia ihmisiä tulee. On sijaisia, on muita. Että sitä aikaa menee tosi paljon siihen päivittämiseen, tämänhetkinen tilanne ja vähän 10 vuoden taustat siihen päälle. Et sitten kun sitä katsotaan, niin siinä on se vartti aikaa, että mitä nyt tehdään. Ja se menee nopeasti. Ja sitten, mitäs me nyt tehdään? Et joskus on jääty kyllä vähän niin kuin ding, että soitellaanpa huomenna perään, että mitä meidän pitikään tehdä sitten, millä me jatketaan ja miten me lapsia autetaan. Että välillä toimii, välillä ei. Otetaan vielä sitten semmoisia esimerkkejä, että onko kokemusta, ja tulihan tässäkin vähän se ehkä, mutta vielä ihan nyt fokusoidaan siihen, kun on sekin kokemus varmaan, että joku kerta on mennyt hyvin, joku kohtaaminen on ollut hyvä. Mitä siinä kohtaamisessa on ollut, tai niissä ihmisissä, niissä monitoimijaisissa tiimeissä tai tilanteissa, mitä niissä sitten on ollut, että ne on mennyt hyvin? No joo, ettei me tosissaan ihan haukkumiseksi. On ollut siis, mulla on, sanon, että viimeiset 2 vuotta on toiminut oikeastaan aika loistavasti. Mulla on ihan hyvät työntekijät ollut. Ja aikajana, ne on varmaan semmoinen, että ne on ottautunut siihen. Ne on ottautunut kiinni siihen mun perheeseen ja mun lapsiin ja siihen, että mitä mulle oikeasti kuuluu. Ne on ottanut mut niin kuin ihminen ihmisenä. Et se on varmaan ollut se tärkein. Niitä on kiinnostanut. Ne on tullut sinne mun tasolle. Jopa selittänyt ne asiat niin, että mäkin ehkä ne ymmärrän. Ehkä. No ehkä tärkeintä on kumminkin, että se on ihminen halunnut oikeasti sut kohdata. Se ei ole tullut sosiaalityökin Paulana, vaan se on tullut Paulana tapaamaan minua tai perhettä tai nykyisin kun Tomi vielä perhehoitajana, että haluaa oikeasti kohdata ihminen ihmiselle. Ei sitä, että me tullaan titteleiden kanssa kokoontumaan. Tämän titteleiden kokoontumisajot, vaan että niin kuin me kohdataan toinen ihminen ihmiselle ja puhutaan niistä asioista oikeilla nimillä. Uskaltaan puhua niistä vaikeistakin asioista. No joo, meille tuli uusi lääkäri, joka oli selvittänyt asiat ennakkoon ja tiesi meistä jo niin kuin paljon ennen kuin minä edes astuin niin kuin huoneeseen sisään. Ja sitten kun siinä oli tekijöitä, jotka oli toiminut meidän perheen kanssa pitempään, niin ei tarvinnut tosissaan sitä aikajanaa siirtää sinne 10 vuotta taaksepäin, vaan siinä pystyttiin keskittyä nimenomaan tähän päivään ja kuuntelemaan sitä äitiä, koska se keskustelu ei hypännyt sen 7 muun ympärillä, vaan että siinä oli se, ne joilla ei ollut asiaa, ne oli hiljaa ja ne joilla oli kerrottavaa, niin ne kertoi. On toiminutkin, että on asiat, kaikkien asiat on tullut kuulluksi. Mikä sen on saanut aikaan? Sanot jotain, joku juttu. Mitä siinä sitten oli semmoisessa keississä? No varmaan just se, että siis on ollut työntekijät ynnä muut on ollut sitten niin kuin tietoisia tilanteista ja asioista. Ja sitten on jo ehkä etukäteen sitä asiaa jo vähän pystytty miettimään, mutta että lopputuloksia on tullut ja sitten päätöksiä on tullut nopeasti ja niitä on päästy toteuttamaan. Ja eri tahot on tietysti hoitanutkin asioita sillä tavalla, että lasten hyväksi on mennyt. Hyvä. Nyt mä annettaisiin hetkeksi aikaa tälle työntekijäporukalle vielä kommentoida tätä, mitä he kuulivat tässä monitoimijaisuudessa. Mitä kuulivat heidän pohtivan ja mitä haluavat siitä sanoa tai täydentää? Joo, kiitos. Eli toinen Tuija tässä jo esitti meille sen kysymyksen, niin mitä herää? Noista neuvotteluista on varmaan monenlaisia kokemuksia kertynyt matkan varrella, mutta
yksi, mitä jäin itse miettimään niin kuin se onnistuneen kokouksenkin suhteen, että se rakenne on hirveän tärkeä jotenkin, että jokaisella on perusteltu syy olla paikalla. Meillä on perusteltu syy sille, miksi se kokous on ja jokainen tietää, miksi on tullut ja näin ikään. Ja sitten mä tykkään niin kuin sen systeemisen viikkokokouksen rakenteesta, kun se on hyvin perusteltu. Siinä on esittely, se menee tietyn, siinä on aika, paljonko aikaa käytettävissä mihinkin osioon. Ja sillä tavalla, että siihen ei tule tuota kokemusta, että nyt käytiin kuulumisia ensin 50 minuuttia ja sitten 5 minuuttia suunnitelma ja silloin se jää tekemättä, vaan siinä on aika varattu sille suunnitelmalle myös. Ja jotain ikä siihen pilkotaan, että kuka tekee ja mitä tekee, niin semmoista voisi enemmänkin hyödyntää näissä verkostopalavereissa. On sitä mieltä, että ne on raskaita palavereja tietysti, kun meillä on iso kokoonpano, niin se on se haaste, mutta silti se on silti minusta se helpompi vaihtoehto kuin se, että meillä on tosiaan eri, sitten asiakkaalla on monta eri palaveria ja käydään joka eri paikassa ja sitten samoja asioita kuitenkin vähän puhutaan tai sivutaan. Että ollaan kokoonnuttu kuitenkin siihen niin kuin yhteen, niin se on hyvä. Mutta sitten pitää olla perusteltu se, että keitä meitä siellä on, mitä me tehdään. Eli rakenne ja roolit on selvät. No, itse mietin, kun vedän noita erilaisia verkostoneuvotteluja aika paljon, niin mä oon itse yrittänyt aina siihen, vaikka ainahan tietysti kiire on, mutta mä menen ajoissa paikalle ja tapaan sitten meidän kuraattorin kanssa siinä ja käyn niin kuin edellisen kerran muistion läpi. Silloin oli tilanne tämä ja tämä ja tämä. Me sovittiin, että jatkotoimenpiteet on nämä ja nämä. No sitten kuraattorin kanssa mietitään, että mitä on tapahtunut välillä ja sitten kun ruvetaan juttelemaan, ensin kysyn tietysti perheen kuulumiset, ja näin, ja sitten sen jälkeen niin kun palataan niihin asioihin, että viimeksi me sovittiin nämä, että mitäs näissä asioissa on tapahtunut, samoin kuin kysyn niiltä eri toimijoilta sitten, niin just tämä rakenne, mikä on niin kun selkeä, mun mielestä helpottaa. Mutta kaikkien perheiden kanssahan ei tarvitse käydä näin perusteellisesti, mutta tietysti kun on näitä lapsia, jotka on vaativan erityisen tuen tarpeessa, niin usein on myös helpompi strukturoida asiaa. Sitten kun mä tykkään kaikesta nepsystä, niin välillähän mä riippuen perheestä, niin vien timerin mukana ja kaikkia erilaisia nepsyapuvälineitä, koska mä hyödyin itsekin niistä huomattavasti, niin miksi kaikki muutkin ei hyötyisi, niin kuin oikeasti hyötyisi siitä. No kun mä kuuntelin heidän tämän ryhmän puhetta, niin mulle tuli tämä, kun he puhuvat, että mukavuusalueelta pitäisi poistua työntekijän joskus, mutta se on hirveän vaikea, koska siihen ei ole koulutusta. Että se pitää ihan niin kuin itse jotenkin oivaltaa. Ja mä oon niin kuin sitä mieltä, että kun poistuu mukavuusalueelta, niin se on semmoinen alue, jos se ei hirveän kauaksi mene, niin siellä tapahtuu ne ihmeet. Eli niin kuin tuolla on toi yhdessä kompassa uusilla vesillä, sitaateissa uuden oppiminen, niin joskushan, niin kun mä ton kirjoitin, niin mä ajattelen sillä, että meidän asiakkaat joskus vetäisi meidät niille uusille vesille, mutta me ollaan niin omia jääräpäitä ja semmoisia ajatellaan jotenkin kapea-alaisesti omasta professiosta käsin ja sitten kollegat vielä tukee sitä. Ihan sillä lailla, että se on vaikea joskus lähteä sieltä, mutta näin se on. Ja sitten tuossa tuli tämä, että jos siinä on 20 toimijaa perheen ympärillä, niin on se aika fragmentoitunut se auttamisjuttu, että niin kuin tämä tämmöinen kaava, millä mä oon elämäni selvinnyt, että jos rakenne ja sisältö ei ole balanssissa, niin silloin ollaan kaaostilassa. Ja tämä tuli siellä lastenkodissa, missä olin aikaisemmin töissä, niin hyvin huomioon, että jos lapset oireili jotain, niin ensiksi tarkastettiin, että onko palaverit kohillaan ja no, huomattiin, että sieltä oli jotain pudonnut niistä niin sanotuista rakenteista ja kun ne laitettiin kohdalleen, niin sitten lapsetkin rauhoittuivat oheistuotteena ja sitten tuli mieleen tämä, että onko he kohdannut tuossa, mistä puhuvat, niin tämmöistä vimmaista auttamista, joka niin kuin lähtökohdiltaan on semmoista hyvää, että halutaan hyvää ja tulosta, mutta siinä varastetaan se projekti siltä perheeltä, että he vähän niin kuin on sivuhenkilöinä ja menettänyt sen subjektiuden siinä omassa jutussa ja
jotenkin siitä tuli linkki sitten tämmöiseen, kirjoitin, että toimivalta kysymys omissa asioissa, että ohjaako jotenkin ammattilaiset, jotka pyörii sen perheen ympärillä, niin liikaa jo sitä projektia sillä, että ihmiset, jotka haluaa hakea sitä muutosta, niin kuin perhe, niin sivusta katsojia ihan näin jotenkin. Eli onko toimenpide väärään aikaan, tai oikea toimenpide väärään aikaan, niin silloin se on väärä toimenpide, että ajoitus ja annostelu myöskin on tärkeää. No niin, hyvä, kiitos. Nyt nämä akvaariot saa huokaista tuolla. Ja iso akvaario lähtee työskentelemään niin, että lähtekää juttelemaan siitä lähellä olevien kanssa. Semmoinen kolmisen henkeä on hyvä määrä. Mitä teille tulee mieleen tästä, mitä te äsken kuulitte? Mitä ajatuksia? Mihin tämä resonoi sinulla? Mikä alkoi niin kuin ihmetyttää tai mihin sait pontta? Tai mitä nyt? Ruvetkaa pienissä porukassa. Hauska on, jos sun porukkaas liittyy joku semmoinen, joka sulle ei ole ennestään tuttu, niin sä saat semmoista uutta ääntä siihen. Kolme henkeä on hyvä, neljä henkeäkin toimii vielä, mutta älkää tehkö mitään massaryhmiä, sitten siellä on niitä, jotka ei sano mitään. Viitisen minuuttia porinaa ja kannustakaa, että hei sano säkin jotain, hei sano sä, sua ei ole vielä kuultu. Olkaapa hyvät, mitä tuli mieleen? Hyvä, kiitos. Se lause loppuun, joka on siellä nyt kesken. Hyvä. Ja nyt nämä pikkuakvaariolaiset haluaa oikein kovasti kuulla, mitä heidän ajatukset sai teidät nyt ajattelemaan ja pähkäilemään siellä. Niin nyt jotain täältä salista olisi ihana kuulla kaikkien ajatus tai pala siitä, mutta se on nyt mahdoton näin isossa porukassa. Mutta oli tärkeää, että siinä pikkuryhmässä saitte jakaa sen. Nyt olisi mainiota kuulla, että mitä siellä pikkuryhmässä pähkäiltiin. Me haluttaisiin nyt, Laura vie tuolla puolella, jos tuolta tulee signaali, että halutaan sanoa, niin Laura vie mikkiä sinne päin ja mä vien tällä puolelle. Ja lyhyt kiteytys siitä, että mitä teidän porukka puhui. Kiitos. Puhun ryhmän puolesta, kun he niin iloisesti äänesti, että tässä oli jotain järkeä. Eli tämmöinen eli mulla vahvasti ajatuksena, että armollisuuden näkökulma ihmisenä olemiseen, elämiseen ja toimimiseen. Tässä olen enkä muuta voi. Pieleen meni kuin hujasen eväät, mutta huomenna uusiksi. Ihan molemmille puolille. Ja akvaario ahistaa, kun ei ole kiduksia. Happi loppuu. Että tätä sanoitusta voisi joskus miettiä. Enkä tykkää hypoteesista, se kuuluu tutkimuksen maailmaan. Minä puhuisin huoliajatuksista ja helpotuksen oletuksista. Olisiko sillä puolella? Joo. Se on kyllä auki, mutta täytyy puhua tosi lähellä. Aha. Nyt. Niin. Ihana helpotuksen oletus. Me puhuttiin siitä, että osallisuus on kohtaamista. Ja päästiin niin kuin tässä erinäisten polkujen kautta siihen, että onko se joku sellainen taito, jota pitäisi kehittää ammatillisesti vai eikö. Että palautuuko se siihen, että kuinka tavallaan itsevarmoja tai jotenkin turvallisella mielellä me ammattilaiset ollaan itsemme kanssa. Että ehkä meidän pitäisi palata sellaiseen vanhaan keskusteluun, että osana sosiaalityön koulutusta pitäisi olla oma terapia. Ihan hyviä tuommoisia, vähän niin kuin napakoita huoneentaulujakin voi heittää hei. Ne on hyviä herättämiä ajatuksia. Mitä vielä muutaman ryhmän ajatus vielä voitaisiin ottaa? Missä? Onko siellä ylhäällä tarvista? Siellä ollaan ihan tummien lasien takana turvassa. No, oma akvaario. Onko vielä joku ryhmä, joka
kun sanoit. Joo. Joo, no me keskusteltiin siitä, mistä varmaan kohta kuullaan vähän lisääkin, että tämä niin kuin jotenkin helposti keskustelu kulminoituu siihen verkostopalaveriin, niin kuin se olisi se monitoimijainen yhteistyö, vaan sehän niin kuin lähtee jostain ihan toisesta. Ja sitten myöskin puhuttiin niin kuin näistä massapalavereista, että onko se sitten niin kuin tiedotustilaisuus vai työskentelypalaveri, että se funktio voisi olla sitten vähän kirkkaampi. Kuuliko joku vielä semmoisen ajatuksen omassa pikkuryhmässä, että haluaisi sanoa sen ääneen? Minä sain tältä mikin. Me puhuttiin siitä, että kuvattiin hyvin akvaarissa sitä, että niin kun, meillä on vielä ehkä voittopuolisesti tai aika paljon sellaista orientaatiota niin kun ammattilaisilla, että me tykätään itse tietää aika paljon, että mitä hyötyä siitä on perheelle, että asiantuntija vaikka tekee testejä tai käyttää mittareita ja tutkii ja diagnosoi ja arvioi. Sitten antaa sen monologisesti niin kuin tiedoksi. Se jää siihen, että jos ei ole lainkaan ratkaisupuhetta eikä yhteistä pohdintaa siitä, että mitä tämä tieto meille kertoo siitä, että kun seuraavan kerran tapaamme, niin miten me vaikka jatkamme sitä työskentelyä. Se jää niin kuin täysin näissä kokemuksissa puuttumaan ja havahtumisen paikka, että kuitenkin aika pienillä, melko käytännönläheisillä parannuksilla voitaisiin edistyä tässä, mennä eteenpäin. Ihan siis ajankäyttö päätetään niin kuin myös jättää aikaa ratkaisupuheelle työskentelyn suunnittelulle, että se tieto tulee käyttöön. Ei se mitään hyödytä, jos se on siellä asiakastietojärjestelmässä tai lääkärin erittäin monimutkaisella kielellä kirjoittamassa, niin kuin, mikä se on, onko se diagnoosi tai mikä se on se, taikka meidän niin kuin tilannearvio yhteenvedossa, joka on kirjoitettu ehkä jollakin jargonilla. Et kyllä meillä on niin kuin tässä tämän asian äärellä, niin meillä on myös keinot, että mikä estää meitä nyt toimimasta toisin, koska me tiedetään jo, miten pitäisi toimia, mä väitän. Me ei vaan jostain syystä tehdä niin. Hyvä. Seuraava vaihe olisi sitten se, on sellainen, että jos akvaariolaiset kuuli jotain, mihin heidän pitäisi täydentää tai oikaista tai jotain muuta, niin saavat sen tehdä ihan kohta. Voidaan Laura viedä sinne jo mikkiin jo. Mutta nyt me, jotka aloitettiin sillä alkukysymyksellä, niin palatkaa siihen alkukysymykseen, jolla lähdettiin liikkeelle. Ja katsokaa, mitä sille kysymykselle nyt kuuluu. Onko sille tullut vastaus vai onko se muuttanut muotoaan? Onko tullut uusi kysymys siihen rinnalle? Ja jutelkaa siitä, mitä sille kysymykselle nyt kuuluu, niin pikkusen siinä lähellä olevan tai olevien kanssa. Ihan kahdestaan voi tai näin, että meillä on ihan pari minuuttia aikaa, niin katsokaa sitä kysymystä, sanokaa se kaverille ja sanokaa, mitä sille kuuluu nyt sille kysymykselle. Mitä sä ajattelet siitä nyt? Hyvä ja kiitos taas tästä. Järkyttävää olla keskeyttäjä. Mutta hei, nyt olisi aika mainio kuulla jonkun kysymys ja siihen tullut vastaus. Tämmöinen niinkö, tai jatkokysymys, tai mitä silloin on tapahtunut. Ihan vaan niin kuin suljetaan sillä. Olisiko joku, joka sanoisi, että mitä mä kysyin alussa ja mitä mä nyt kysyn tai mitä mä nyt ajattelen. Kaunis sulkeminen tapahtuisi tälle asialle. Antaako joku semmoisen lahjan meille tässä? Annat lahjan meille, kiitos. Joo, mä koen sen nyt vähän velvollisuudeksi, kun mä esitin tämän kysymyksen, että mikä pelottaa toisen ammattilaisen kanssa työskentelyssä. Sitä pohdittiin täällä ylhäällä akvaariossa ja sitten me pohdittiin tässä keskenään ja oikeastaan meidän muidenkin kysymykset pikkusen niin kuin liippasi tätä asiaa. Ja mun mielestäni siihen vastauksiin niin kuin,
viehätyin ihan tosi paljon tästä vimmaisen auttamisen metaforasta, koska mä ajattelen, että se on yksi semmoinen varmaankin asia, joka meillä on kaikilla hyvä tahto auttaa ja me tullaan sen oman profession kautta, me ollaan ammattilaisia ja meiltä tietysti sitä ammattilaisuutta pyydetään ja oletetaankin, mutta et sitten jos siitä tuleekin ikään kuin semmoinen niin kuin auttamisen kisa, että kenen auttaminen on tässä se tärkein ja kuka on niin kuin kaikkein parhaiten tietää, mikä on se paras auttamisen väline, niin se voi olla, että se pelottaa. Että jos me tuodaan sitä meidän auttamista siinä ja sitten kukaan ei kuulekaan sitä, niin meidän täytyy vähän huutaa lujempaa ja pistää kädet puskaan ja tuoda vähän enemmän ammatillista näkemystä. Ja silloin se ihmisyys ja inhimillisyys häviää. Hienoa, kiitos. Parhaimmillaan tällainen työskentely saa meidät niin kuin ajattelee asioita jotenkin uudessa valossa, niin antakaa sille polulle mahdollisuus päässä nyt ja tänään, kun kohtaamisia on ja illalla ja unissa ja tulevissa päivissä. Totta kai joku sellainen juttu tästä, minkä päätätte, että tästä mä en luovu, tätä mä tutkin lisää, tätä mä haluan lähteä niin kuin ihmettelemään työssäni ja jakaa ehkä työyhteisössä, kun menee sinne niiden luo, jotka ei päässyt tänne. Kiitos.